Tervetuloa VPS-pussiin. Mä otan tässä vähän kameraa, mitä täällä puuhaillaan pelireissuilla. Ja näköjään tänään on takana kansainvälinen kulma. Seba, Jevgen, Steven. Mitä kuuluu, Jimmy? Hyvää kuuluu. Entäs itsellesi? Oi. Joo. Hiljaisia jätkiä aina, kun laittaa kameran päälle. Jerry, tuliks voittoa sitä arvosta? 250 000. Okei. Okay. Varmaan kuka voitti ekan kerran. Varmaan sinä. Kalu otti perus kiintiä päivärahat tosta pelistä taas. Pysähdyttiin tuossa vähän aikaa sitten ja oli tullut tämmösiä Veikkausliigan tarrajuttuja myyntiin. Oli tullut hienoja jätkiä tästä pakasta, saatiin pari meidän omaakin ja Jeppe Engström tuli ja meidän oma blogistara Pyry Soiri. Siinä on poppivehkeetkin pöydällä ja meininki ihan hyvä. Sitten siirrytään bussin etuosaan. Täältä löytyy yleensä nuorempaa väkeä ja sitten Suomen ruotsalaista. Kevin siinä ja ulkomaalaisia. Say something, Nikko. Edessä löytyy aina coachit, läppärit kädessä. Et yritetään kehittyä ja jotain uutta löytää aina asiaa. Takko on kova pelaamaan. Nykyään ei riitä enää, että huoltoasemilla, vaan tää on siirtynyt nettiinkin. Et alkaa olemaan vähän huolestuttava tää takuun pelaaminen.